Sieltä ajelehtii talo. Isä, miksi meidän talo pysyy paikallansa? Tyhmä kysymys. Siksi, että rakensin aikoinaan lujan perustan. Eikö sinulla ole silmiä päässä? Jos me ajelehtisimme, emme joutuisi veden alle. Ottakaa vastaan. Emme voi ottaa enempää tavaraa mukaan. Isoäiti on antanut minulle nämä lautaset. Hyvä on. Mutta kerro, minne me olemme matkalla. Olen ihan varma, että voimme pian hypätä johonkin ajelehtivaan rakennukseen. Minä en jaksa odottaa, en jaksa. Emme voi valvoa koko yötä. Tämä perhe on mahdottoman tyhmä. Mikään ei estä Nipsua lähtemästä kotiin. Hyvästi, häivyn täältä omin neuvoin. Minun olisi pitänyt ottaa ohjat omiin käsiini jo ajat sitten. Iso talo ajelehtii meitä kohti. Iso talo. Aika lailla isompi kuin minun. Hupsun näköinen. Pappa, hypätään siihen. Olkaa valmiina loikkaan. Oh, loistavaa. Otetaanko kaikki lapset mukaan vai pelkästään Muumipeikko? Hoi, odottakaa minua! Kuulkaa, minä tulen mukaan! Odottakaa! Älkää jättäkö minua! Missä talo on? Tyhmä kysymys. Eikö sinulla ole silmiä päässä? Mitä? Onko tuo talo? Niin minä arvelisin. Nipsu vauhtia! Mitä kuhnit? Talo on täysin. Kyllä sinäkin mahdut mukaan. Menee päivä odotellessa. Voin olla se pisara, joka katkaisee kamelin selän. Typerys. Talo kantaisi vielä monta. Se talo luultavasti uppoaa pian. Tahdotko tosiaan jäädä? Tahdon. Minusta jonkun täytyy jäädä vartioimaan Muumitaloa, hei hei. En vastusta jäämistäsi, mutta mistä saat ahmiaista? Meillä on kaikki ruokatavarat mukanamme. Muumitaloon ei jäänyt mitään. Miksi et sanonut sitä aikaisemmin? Hei, tukekaa tikkaita. Älkää jättäkö minua heitteille. Jumperi, Nipsu selviää. Niin, melkein sääli. Minä putoan. Minua pelottaa. Oi, minä hukun. Putoaa. Pelkää. Tule nyt. Älkää keinuttako. Oi, pidelkää tikkaita. Älkää keinuttako, olkaa niin kilttejä. Anteeksi? Onko joku kotona? Me emme varasta. Rommilla terästettyä teetä. Toisin kuin majakavartijat purjehtivat Muumilaaksoon ja varastavat rommilla terästettyä teetä. Emmekö saa vieläkään aamiaista, kuolen nälkään. Ihanko totta? Asuuko täällä joku? Luulen, että talo on tyhjä. Mistä tiedät? Katsokaa, tuolla on saari. Siltä näyttää. Olen ihastunut. Pappa. Tuolla on jokin vene. Oikein valtava purjelaiva. Ihme ja kumma. Näyttää hurjan kiinnostavalta. Mitä tarkoitat kiinnostavalla? Minun mielestäni talo tuntuu kamalan pelottavalta. Hui. Pelottavalta ja kiinnostavalta. Niskuneiti, tule katsomaan. Minä en tahdo, miten paljon. Näkin kenkiä. Älä ole typerä, niskuneiti. Katsopas vain. Jokaisen peilin edessä on kaveriorjia. Minkä ihmeen takia? Talo on ollut täynnä hienoja naisia. Olen iloinen, että meillä on punssia. Muumimamma, minulla on asiaa. Löysin Säkin täydeltä kultakolikoita. Hauskaa. Missä kaikki muuten ovat? Jaa, jossain täällä talossa. Tässä Lukalissa on harrastettu monenlaista. Ja ovi on jätetty lukitsematta. Vaikka niinhän mekin teemme.
Kuka siellä? Valtava hammaspyörä. Mihin sitä käytetään? Liian painava. Ai mitähän Muumi-Pekka sanoo, kun hän näkee minut? Kammottava jäärouva on tulossa. Kamalaa. Minulle pieru on täysin yhdentekevää. Muumimamma joko saa naamiaista. Voi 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 voi. Minä ajattelin, että kaikki olisivat pöydän ääressä yhtä aikaa. Olen huonovointinen koko päiväni, jos en saa ajoissa aamiaista. Hyvänen aika. Ihanko totta? No, aloita sinä sitten. Minä narraan toisia. Kauniin punaisia omenoita. Tämä ei ole omena. Mistä tiedät? Kamalaa. Tällaista kiusantekoa minä en siedä. Tämä ei ole... Nuuskamuikkunen. Eikä tämä, eikä tämä, eikä tämä, eikä tämä. Nuuskamuikkunen. Pilailee minun kanssani. Etkö halua enää jäädä hänen kanssaan? Kuinka niin? Maista sitten juustoa. Se on tuotu kotoa, joten siinä ei ole mitään vaaraa. Mitä näillä vivuilla tehdään? Hui! Mikä ääni se on? Selkäpiitäni karmii. Mamma, etkö sinä kuule? Kuulenhan minä. Aivan kuin maanjäristys taas koettelisi meitä. Älä ole huolissasi. Mikä lienee? Tämä talo on hullu. Arvasin sen ensi näkemältä. Hui! Muumimamma. Niin, kultaseni. Voi suutari, katso tuonne! Oi, pöytä hävisi. Muumimamma, tämä on kummitustalo. Pyydän kummitusta palauttamaan punssit. Muumimamma, kuulitko? Kuulin. Hauskaa, että hän pitää juustostamme. Muumimamma, lähdetään heti pois täältä. Mihin näitä tarvitaan? Isä, noitako se nauroi? Se on varmasti mummosi. Minä en usko sitä. Miksi? Mitä tarkoitat? Missä sinun mielikuvituksesi on? Nauru kuuluu täältä. Kuka sanoi minua majakan vartijaksi? Pidä suu kiinni. En. Te ette ymmärrä teatterista hönkäsen pöläystä. Tämä on teatteri eikä mikään talo. Teatteri. Ja tämä on näyttämö. Älä viitsi. Käydään salonkiin. Tämä on näyttämö eikä salonki. Täällä ramppivalojen loisteessa majakan vartijat ottavat vastaan yleisön taputukset. Se huone, missä te olitte leikkimässä, on pyöreä talo. Oletko sinäkin majakanvartija? Oi, huonostipa teille leikkaa. Ettekö näe tätä luutaa? Minä olen tämän teatterin siivooja. Siivooja. Olen kulkenut tämän luuta kädessä ympäri teatteria lähes 20 vuotta. Olen teatterin ainut siivooja. Nimeni on Tuhto. Katin konti. Nyt saat kyllä luvan kertoa, kuka oikein olet. Nimeni on Emma. No niin, hauska tutustua. Kuulkaas nyt, teatteri on teatteri eikä mikään tavallinen talo. Teille on ylipäätään suuri kunnia saada oleskella täällä. Tarkoitatko, että voimme jäädä tänne joksikin aikaa? Jääkää minun puolestani, mutta älkää häiritkö työtäni. Se on hienoa, vai mitä, pappa? No et mene paljonkaan vikaan. Mm.
No sinä tietenkin. Mitä pirua? Törmäsimme suureen puuhun, eikä talo pääse lippumaan eteenpäin. Teatteri eikä talo. Tämä on pihlaja. Meillä oli onnea, kun törmäsimme kauniiseen ja kotoiseen puuhun. Oi, se on kaunis. Ja tuoksuvainen. Kumma haju. Olisi nautinto nukkua yösen oksilla. En usko, että... Niin nukkuu niin rauhattomasti, että putoaa. Paraskin puhuja. Rakentakaa turvallinen vuode, ettette kellahda alas. Meidän on köytettävä talo teatteripuuhun, jottei se karkaa ajelehtimaan. Emma, käykö se sinun puolestasi? Tehkää kuten haluatte, kunhan ette vahingoita teatteria. En ymmärrä alkuunkaan tätä väkeä. Selvä on. Kaikki puut on ehkä kaadettava ennen kuin hotellia päästäisiin rakentamaan. Mitäs tuo muka sitten tarkoitti? Voi ei mitään. Ei yhtikäs mitään. Hän on tullut pöhköksi. Tuo oli epäystävällisesti sanottu. Eikö ollutkin? Ja höpsistä. Saavilta! Loisto juttu. Muumipappa on Saavilta! Totta kai. Meidän pappa se on niin taitava. Muumipappa osaa niin hyvin kaiken. Voi miten imartelevaa. Mitäs tämä merkitsee? Voi herra jumala, majakanvartija. Koppi menee tätä menoa piloille. Muumipappa on laitimmainen typerys. Minähän varoitin. Muumipeikko ja niiskuneiti nukkuivat sikeästi autoaan tietämättöminä kaikesta. Huolenhäivääkään ei näy missään.